Päivää ja tervetuloa taas kaksitahtilaitokselle. 70-luvulla on kuulemma ollut sellaisia kilpamopoja, joissa on ollut 20 heppaa tehoa ja 50-kuutioinen sylinteri. Ja tässä videosarjassa mä yritän kotitallissa kokeilla, onko se mahdollista. Projektihan on kestänyt jo 3 vuotta, mutta ollaan tässä kumminkin yli puolivälissä. Nyt siinä on siis 13,5 heppaa takarenkalla. Ja tähän mennessä se virittely on ollut sitä, että mulla on tietenkin tää itse valittu sylinteri, mutta mä oon viilaillut sitä sylinteriä ja sitten oikeastaan kaikkia osia viilailu. Ja sitten mulla on 2 itse tehtyä pakoputkia. Mutta nyt tässä jaksossa mä esittelen täysin uuden virityksen, joka ei liity tuon pytyn viilaamiseen mitenkään tai mihinkään muuhunkaan tuollaiseen niinku tuon polttomoottorin ossa. No niin, eli tässä on mopon kytkin. Ja kappas vaan, siellä on tommosia kuurankukkia. Täällä on ollut yöllä joku 20 astetta pakkasta tällä tallissa. Nyt on ehkä vaan 10 astetta, kun on muutaman tunnin lämmittänyt. Mutta vissiin jotakin kosteutta tuolla. No, nuo ovat kauniita. Ei haittaa toimintaa. No niin, eli nyt se mun uusi virityskeksintö liittyy noihin voimasiirtohäviöihin. Eli nyt kun tää moottori pyörittää tää kytkintä ja vaihteistoa, niin siihen tietenkin hukkuu tehua. Se kirnuaa tuota vaihteistoöljyä täällä. Ja tämä kytki on varmaan niin tämän verran ainakin upoksissa siihen öljyyn. Niin joku on joskus keksinyt semmoisen, että tästä kytkimästä voi tehdä kuivaa. Eli tämä siirretään tämän niin kytkinkopan ulkopuolelle sillä, että tämä ei pyöri öljyssä. Niin sen pitäisi aika huomattavasti vähentää niitä häviöitä siinä. En tiedä tarkkaan kuinka paljon, mutta semmosia huhuja mä oon kuullut, että sillä kuivakytkimellä saattaisi saada jopa 1 hepaan lisää tehua. Ja sitten kun mä vähän googlettelin asiaa, niin kuulemma nämä tämä öljyn vatkaushäviöt, niin ne lisääntyy sen kierrosluvun 3. potenssissa. Ja se tarkoittaa sitä, että jollain vakiomopolla, kun tää pyörii suhteellisen hitaasti, niin silloin ne häviöt ei ole vielä kovin isot, mutta sitten kun se pyörimisnopeus tuplaantuu, niin sitten ne häviöt on 8-kertaiset. Ja nyt tehdään joku vakiomopo kiertää ehkä 7000 kierrosta minuutissa huipputeholla. Ja mulla tämä kiertää nyt 14 000. Eli se on justiinsa tuplat. Niin nyt on semmonen arvelu, että se kuivakytki saattaisi nyt auttaa aika huomattavasti. Kumminkaan ei auta mitään. Niin kuin yleensäkin tällä kanavalla, kun mä jotakin kokeilen. Ja se mitä mä oon kattonut netistä, niin oikeastaan kaikissa niissä 50-sissä kilpapyörissä on kuivakytki. Eli kyllä siinä luulisi olevan huomattava vaikutus. No niin, ja kuinka softaja tekee kuivakytkimen? Ja se on periaatteessa aika yksinkertainen homma. Kun tässä on tää kytkinkori, missä on tuo vetoratas, niin nämä pitää erottaa toisistaan ja sitten niiden väliin pitää laittaa semmonen holkki, että tää tulee kauemmaksi tää kytkinkori tuosta rattaasta. Ja sitten kun siellä välissä on tilaa, niin sitten siihen saadaan laitettua sellainen taustalevy, jossa on tiiviste. Ja sitten tehdään sellainen uusi kytkinkoppa, missä on se taustalevy. Ja sitten tämä kytkinkruunu jää niin koteloon siihen. Tai en mä tietenkään ala tekemään sitä kytkinkoppaa kokonaan uudestaan, vaan mä muokkaan alkuperäisestä kopasta. Siihen sahataan vaan reikä ja sitten hitsataan joku alumiinikotelo siihen. Mä voin tietenkin vallaa sen kotelo. Että periaatteessa ei ole edes pahaa keissi. Tähän ei välttämättä mene edes puolta vuotta. Eli tässä jaksossa tehdään kuivakytki. En tiedä vielä päästäänkö testaamaan. No niin, nyt alkaa seuraava suurviritys. Eli mä alan tekee sitä kuivakytkintä. Ja nyt mä ostin käytettynä tämmösen kytkinkopaa ja sitten tämän kytkinkruunu. Nämä on ilmeisesti CPIstä, mikä on Kiinan kopio. Siinä on kiinalainen kopio AM6. Mutta kuulemma näiden pitäisi passata tuohon aitoon. Toivottavasti passaa, etten tee turhaa. Eli ekana muokataan tätä kytkinkruunua. Tästä pitää irrottaa tuo vetoratas ja sitten sitä pitää vähän muokata. Nyt mä ekana jyrsin nämä niitit tästä pois, niin saa tuo erotettua tuosta kruunusta. Ja nyt tehdään se homma tällä mun uudella Arikaksella. Oon mä tätä kyllä jonkun verran ehtinyt käyttää. Ja sen on huomannut, että se on ihan älyttömän hiasta touhua. Siinä menee aivan kauheasti aikaa siihen, että virittelet sen kappaleen tuohon kiinni ja sitten vaihdat noita teriä ja nysvät siinä. No niin, nyt se alkoi jo vastustamaan. Sitten mä rupesin kaivamaan täältä tuommoista T-uramutteria, niin sehän oli jumissa siellä. Ja tässä jyrsimessä on niin hyvää viimeistely, että mun pitää itse viimeistelemään uraa. Tätä ei ole kukaan 30 vuoteen viittinyt tehdä.
There we go. No niin, ja seuraavaksi porataan reikä tähän keskelle tätä koppaa. Nyt mä ostin Tupemasseilla tämmösen avaruuspää. Ei oo Kiinasta. Suomesta tilasin ja paljon makso. Varmaan samanlainen kuin Kiinassa, mutta HPM-leima. Mutta muistetaan tukia isänmaata. Mä poraan eka alakurejan tuohon, mistä se mahtuu läpi se avaruuspää. Nyt tää pitää kohistaa tuohon. Nyt näette ehkä suurimman keksinnön koskaan, jota en oo ite keksinyt. Katsotaan toimiiko etes. En tiedä kuinka hyvin se juova näkyy siinä videolla, mutta tuo laserpiste piirtää semmoisen ympyrän tohon ja sitten sen pystyy hyvinkin tarkasti keskittämään, kun se näkee, että milloin se on symmetrinen se ympyrä. Tää on 3D-tulostettu ja sitten tuo laseri on Kiinasta ja sitten tuolla on 2 tämmöistä pientä patteria ja sitten tässä on kytki. Mä laitan kuvaukseen linkin niihin tiedostoihin, jos joku haluaa tulostaa tämmösen. Ja sitten avarretta. Saapa nähdä mitä käy. Yhtään en tiedä miten tätä käytetään. Tai tiedä sen verran mitä maalaisjärki sanoo, mutta saa nähdä. Parempi ehkä aloittaa hitaasti. Oho. Liikaa syötty. Niin nyt mä sain sen verran porattua, että mä käännän tämän terään tällä sivuuttoin. Mutta nyt on semmonen ongelma, että mä huomasin, että nämä terät on suunniteltu sillä, että sen pitäisi pyöriä vastapäivää. Mutta tässä jyrsimässä ei voi kääntää sitä suuntaa. Mutta mä luulen, että tää silti toimii, kun laittaa tämän näinpäin, että se tuo kärki ottaa ylöspäin. Tässä on tommonen viiste, niin se pystyy uppuamaan kuitenkin. Toisaalta sitten ei pysty laittamaan paljon yhtään syöttyä. No, nysvätään silti. Paitsi jos mä teen tällä, että mä nostan sen tuolta alhaalta ylös. Kyllä on heti niin hirviä väärinkäyttöä. Voi rähmä, se ei kuulostanut hyvältä. Taisi vääntyä tää terä. Juu, terää vääntyi. On hyvä, että se otti sen damakeen eikä halennut tämä koppa. No niin, kyllä on heti se tööstystä. Mä käänsin ton terää oikeinpäin ja nyt tehdään semmoinen sähkömiehen temppu, että mä käännän tuon moottorin pyörimissuunnan. Tähän ei sähkömiestä tarvita. Kuulemma tämmösen kolmivaiheen moottorisuunnan voi kääntää, kun kääntää vaan minkä tahansa noista parreista toisinpäin. Niin tehdäänpä se ja ihmetelläänko savua. Otanpako savu nousi. Onnistu. Nyt se pyörii toiseen suuntaan. Nyt tämän terään pitäisi toimia normaalisti. No niin, nyt tää koppa on porattu auki. Ja nyt mä älysin, että taas kannattanut tehdä sillä, että olisi vain jyrsintapilla ajanut pois tästä vaan.
Siinä kesti aivan hirviän kauan porata se tuolla avaruuspäällä. Mutta tämä on oppimisprosessi. Päättymätön oppimisprosessi. Ja seuraavaksi otetaan käsittelyyn tää veto-ortaus. Tästä pitää sorrata tää olake pois. Joo, ja seuraavaksi pitää porata semmonen pulttijako tähän. Siitä tuleekin nyt haastavaa, kun tämä oli niin kovaa. Ja nyt mulla on tämmönen patentti, että mä 3D-tulostin tämmösen. Mä tein ihan kiusallaan 7 reikää, en 6 tai 8. Koska kilpaosien pitää olla aina erikoisia. Tässä on tuommoinen tappi ja se menee tähän reikään. Ja sitten mä sorvasin tämmöset poraholokit. Mä poraan tämän avulla tämän pulttijaon, niin sen pitäisi tulla tasaisesti tohon. Ja sitten mulla on 2 näitä holokkia, niin kun mä oon porannut yhden reijän, niin sitten mä aina pyöräytän tätä ja laitan poraanterän tuosta, että se pitää sen kiinni ja sitten porraa seuraava. No niin, nyt mä aion alkaa porraamaan tätä. Ja nyt mä oon itse sitä mieltä, että kun tää oli karkastu ja vaikka mä kuumensin sitä sen verran, että se kävi sinisenä, niin se oli siltikin niin kovaa, että sorvissa tuli hehkuvia lastuja. Ja mä oon itse sitä mieltä, että mulla pitäisi olla kovaa metalliporaa. Mutta mä kysyin parilta kaverilta ja ne on sellaisia kokeneita koneista ja ukkoja, niin ne sanoo, että höpö, että se menee kyllä pikateräsporaallakin, kunhan on laatuporaa ja mielellään semmonen, missä on kobolttia. Ja nämä nyt ei vissiin oo kobolttiteriä, mutta ei oo kumminkaan mitään Kiinan paskaa. Tosin mä oon ite teroottanut tämän, kun se meni kerran tylsäksi. Sen kyllä pitäisi olla terävä. Se poraasta tää normiterästä ihan hyvin. Joten nyt kokeillaan, pystyykö se tähän karkastuu. Ei tämä kuitenkaan mitään älyttömän kovaa pitäisi olla. Mä pistän pienet kierrokset ja sitten öljyä tuonne. Mä oon kyllä melko varma, että tää ei onnistu. Se menee varmaan saman tien tylsäksi. Hirviä ääni kuuluu, mutta ei hajoa. Hajoos. Kyllä se sitä syö. Ihmeitten aika ei ole ohi. Sehän onnistuu helposti. Sitten katsotaan, että toimiko tää jigisysteemi. Mutta se sen verran epäonnistui, että kun tuo pora nosti sitä lastua, niin se lähti puskemaan tätä niin ulos. Mutta mä pystyn tällä ehkä kuitenkin tekemään alakureja. Ja sitten ottaa tämän pois. Laitetaan toinen 5 millin terää tähän. Joo, ei toimi. Se on ihan liian väliä tuo holokki. Miten se voi olla? Vaikka mä porasin tällä samalla terällä nämä holokit, niin tuo on niin monta kymmenystä väliä tuo reikä. Ja niin se on tämä ratasreikäkin. Tuo on ihan epämuodostunut tuo reikä. Ei tuosta ole mihinkään. Onpa yllättävän haastavaa homma. Joo, nyt mä sorvasin tämmösen tapin. Tämä on 5,3 milliä. Tällä se saa vähän paremmin. Mutta mistään tarkasta reikäjaosta ei kyllä voi enää puhua. Ja saattaa mennä sudeeksi koko rotaus, mutta tehdään nyt harjoituksen vuoksi. Jos mä pistän vähän enemmän kierroksia ja sitten silleen pikkusen kerrallaan, ettei tämä lähtisi niin paljon vaeltaan tää terää. No niin, eli 5 reijän kohdalla tyssäs hommat. Tuossa on näköjään niin kovaa, että se ei mene tuohon.
Se vaan tylsy saman tien tuo kärki ja mä koitin 3 kertaa terottaa uudestaan ja aina sama juttu. Se on vaan liian kovaa. Vaikka mä kuumensin sitä niin silti. Pakko vissiin ostaa kovaa metalliporo. Joo, eli nyt kävin ostamassa eräästä ammattiliikkeestä niin sanottuja kovaa metalliporia. Eli mä menin tiskille ja sanoin, että tarvis kovaa metalliporia, niin sanoi, että joo, kyllä löytyy ja haki tämmösiä. Ja nuussahan lukee, että HSS, eli ei oo kovaa metallia. No mä arvasin se sinne ja mä varmistin, että onko se kovaa metallia. Ja sitten se sanoi, että ei, mutta se sanoo myös, että näillä pystyy porraamaan jousiteräkseen. Niin se saattaa onnistua näillä. Niin mä sitten ostin kokkeksi. Ei ollut hirviän kalliita. Oi vittu. Jaha, Jyrsi vuotaa öljyä niinkö Seul. Sieltä oksensi ihan kunnolla. En käsitä, miten se on voinut päästä tonne karaputken sisään. Tämä on kyllä ihan romu vehettää mun Jyrsi. Ei olisi kannattanut maksaa 1600 € tästä. Tässä on ollut vaikka kuinka paljon kaikkia ongelmia. No tämä oli hyvä poro. Sehän pystyi siihen. Aika pahaa ääntä piti. Joo, ja se oli kertakäyttön. Rupuuseksi meni kärki. Joo, ja kaveri väitti myös, että nämä kierteet saa tehtyä myös normaalilla HSS-tapilla. Mutta en kyllä ala taistele. Minä nyt en jotenkin usko, että se menee helposti, niin mä hehkutan tällä pillillä näistä reijistä. Nyt kun se liekki pääsee tuosta reijästä läpi, niin sen pitäisi vaan siitä pieneltä alueelta vaan hehkuttaa, niin ei pehemene tää rataa sitten kokonaan. Kyllä se toimii. Helposti. Jaha, no niin. Kamera ei ollut päällä, mutta sinne katkesi. Oli ihan omaa mukaan, en edes pyörittänyt. Kokoitin asetella sitä tällä, niin pikkusen varomattomasti käänsi. No eipä mennyt kohtuudella sekään. No niin, eipä hätää. Kierrätyksen mestari onnistui terottamaan tämän kierrättäpiin uudestaan. Ja hyvin toimi. Jee, se onnistui. Se on niinkö tehtaalla olisi tehty. No niin, nyt mä teen tämmösen välihalokin tähän. Mutta tässä meni tää reikä joko pieleen. Nämä 3 reikää ei satu noihin. Ja se johtui siitä, kun mä käytin väärin tätä mun jikiä. Kun mä tein sillä, että mä aina poraasin ja sitten siirsin eteenpäin, sitten poraasin ja siirsin eteenpäin. Ja enhän mä tajunnut siinä, että siinä vaan kertautuu se virhe sitten. Taas pitänyt vaan pitää paikallaan, niin se olisi toiminut hyvin. No, sitten mä tein uuden hlokin. Ja tämän mä tein sillä, että mä liimasin tämän pikaliimalla tuohon ja sitten poraasin tältä taustapuolelta noista reijistä läpi. Koska tämä reikäjako ei ole tässäkään ihan tasan. Eli tämän pitäisi olla nyt ihan hyvä. Tämä hloki nostaa tätä kytkinkruunua. Ja sitten se kytkinkoppa on tässä välissä ja sitten tähän väliin tulee tiiviste. Ja sitten tää kytkinkori pitää saada pultattua tähän. Mutta sitähän ei nyt saa, kun tässä on tää iso reikä, niin seuraavaksi mä hitsaan tämmösen alumiinipalan tähän keskelle. No niin, nyt kuulkaa tapahtui ihme. Sehän onnistui jopa ihan hyvin tuo sauma. Kyllä mä luulen, että tuo pyssyy tuolla. Aikaisemmin kun mä oon hitsannut alumiinia, niin siitä ei ole tullut oikein mitään.
Mutta nyt mä ostin tämmöstä erilaista lankaa. Tämä on 44-kolmosta lankaa. Tää on vissiin tarkoitettu valualumiinille. Tää juoksee paremmin. Niin tällä ei ollut kyllä mitään ongelmaa. Ja sitten mä katsoin muutamia hitsausvideoita, niin siinä kun lyö se valokaari, niin siinä ei heti saa alkaa tökkimään tätä, vaan pitää odottaa, että siihen tulee semmonen kirkas kohta ja sitten siihen kirkkaa se. Sillä lailla tämä näkyy onnistuvan ihan hyvin. No niin, eli tämähän ei mennyt niinkö romsussa. Eli kun mä rupesin sorvaamaan tästä näitä rösöjä pois, niin mä huomasin, että tää oli aivan kierro. Se oli tää hitsaaminen tietenkin vetänyt se ihan kierro. Ja sitten mä koitin toholla kuumentaa tämä, että se menisi niinku puolisulaksi. Ja silleen koitin suoristaa sitä pöytää vasten. Ja totta kai lörpähti. Mukaan yritin lämpömittarilla katsoa, että ei vahingossakaan sulata. Mutta tietenkinhän se sulaatti nämä tuo yhden piikin tuosta. Tämä kyllä melkein menee jo harjoituskappaleeksi, mutta kyllä minä tuon vielä, mä hitsaan tähän vaan uudet nuo piikit. Kyllä se tästä, taistelu on kovaa, mutta kyllä sitten osaa tehdä. Sitten mä oikasin tämän pohon ja siinä oli varmaan puoli milliä heittoa. Se saattoi jopa vähän kuitenkin auttaa se mun tohotus siinä. Joo, eli nyt mä liimasin epoksiliimalla tämä holokin tähän rattaaseen. Ja nyt se liimaus on sitä varten, että mä voin sorvata tämän suoraksi. Kun tää ei muuten pysy tässä, ja jos tähän kiinnittää sen kytkinkoriin, niin tuonne väliin ei pääse. Mä oon ainakin nähnyt YouTube-videossa, että tällä voi sorvailla osia, että liimaa vaan kiinni sen tämmöiseen taustakappaleeseen. Katsotaan onnistuuko. Ja tämä on nyt oikeastaan ensimmäinen tarkkuutta vaativa juttu tässä. Tämä pitää nyt saada sorvattua sillä, että siinä ei ole yhtään heittoa verrattuna tuohon sisälaakeriin. Koska muuten se sitten vipaattaisi tässä se holoki, kun se moottori pyörii ja sitten se Stefa meni heti rikki tuosta. Ja nyt mä yritin kellottaa, että tuolla on pari simmiä välissä. Kiinalaisen heittokilon mukaan siinä on alle 5 sotkua heittoa. Se aina välillä käväisee tuo neula tuolla, kun siinä on öljyurat siinä holkissa. No niin, nyt nämä osat on valmiit. Paitsi että tuo pitää vielä hitsata kuntoon. Ja nyt tähän pitäisi tulla tiiviste tähän tämän holkin ympärille. Siihen kytkinkoppaan tulee tämmönen O-rengas. Ja sitten mä arvelin, että tässä tiivisteessä saattaa olla aika paljon kitkaa, kun tää on näin iso. Ja tää tulee pyörimään tässä jotakin 3000 kierrosta minuutissa maksimissaan. Ja sitten kun tää alumiini, yleensä tämmöisissä akselitiivisteissä ne on aina terästä ne akselit. En tiedä miten kestää alumiinia vasten. Niin nyt mulla on tämmönen idea, että mulla on tässä teflonia. Kiinnostaa tilattu tietenkin. Niin mä sorvaan tästä semmosen holokin, mikä menee tämän ympärille. Tämä teflonimuovihan on sellaista, että tässä on yksi pienempiä kitkakertoimia, mitä on missään materiaalissa. Eli tämä renkaan pitäisi liukua tässä tosi hyvin. Saattaa olla täysin turha, mutta pitää kokeilla ja fiistellä. Ekana mä teen tämmösen testireen ja mä kokeilen, että mikä on sopiva välyys tälle teflonille, että se saa niinku tiukasti painettua tähän. Nyt on ton niinku 0,25 milliä pienempi. Se on vähän liian tiukka. Olisiko se 0,15 milliä sopiva? Sitten se lopullinen rinkula on aika ohut, niin se varmaan vennyy. No niin, nyt tässä pitäisi olla 0,15 milliä pienempi reikä kuin tämä. Ja reunosa on pieni 5. No ei oikein mene kohtuulla. Nyt se vuolee sitä. Ei se ainakaan ihan löysä oo. Ei se oikeastaan tarvitsekaan pysyä sen enempää kuin että saa sorvattua pyöriäksi. Jaha, nyt se löystyi.
Vaikuttaa aika hyvältä. Pyörii kyllä aika kevyesti. Ei tämä tunnu kyllä sormeen mitenkään älyttömän liukkaalta. Ihan samalta se tuntuu kuin tämä teräs. No niin, nyt mulla on tää kytki auki ja nyt kokeillaan sopiiko nämä osat tänne etes. Nyt tässä tulee luultavasti ongelma tämän ensioakselin pään kanssa. Tätä mä en aluksi edes muistanut. Kun nyt kun tää kruunu nousee, niin se keskiö ei välttämättä yllä näihin pooreihin enää kunnolla. Joo, eli tuossa on ensimmäinen ongelma. Tähänkin pitää tulla öljytiiviste, ettei tuolta liukuhologin välistä tuu öljyä. Mutta ei se yllä tonne, tuo akselin pää on tuolla sisällä liikaa. Kyllä tämä keskiö yltää kuitenkin noihin pooreihin ihan hyvin. Se jää ehkä 3 milliä vaijaksi. Mutta tätä väliprikkaa ei pysty laittaa. Tätä on muutenkin liian ohut. Tähän tarvii jonkun väliprikaa, mikä varmistaa, että tämä keskiön pohja ei hinkkaa tähän koriin pohjaan. Tämä voi ehkä ratkaista sille, että tekee sellaisen erikoisen hologin, mikä menee tänne, että se täyttää tämän reijä. Ja sitten, että se jää ehkä 0,5 milliä koholle tästä koriin pohjasta. Mutta siinä on vaan haasteena nämä poorit. Nämä pitää jollakin saada jyrsittyä. Ja sitten on se tiiviste. En tiedä miten tänne saa tiiviste. Mutta kyllä se sinne jollakin saa. Mutta ei tämä edes näytä pahalta, koska mä ajattelin, että taas paljon pahempi ongelma tämä keskiö, että se ei yllä niihin pooreihin. Tietysti aika vähän jää kiristysvaraa sille mutterille tuohon. Mutta kyllä tämän pitäisi toimia ihan hyvin. Katsotaanpa miten tää koppa sopii tähän. Kyllä ne kiinalaiset vaan osaa. Kiinalainen koppa sopii alkuperäiseen lohkoon. Tässä se sitten pyörii. Ai että, kyllä on rajuun näköinen. Monissa viriderpeissä ja tetseissä ja tämmöisissä, mitä on viritetty monella 1000 eurolla, niin niissä näkyy semmosia kytkinkoppia, missä on ikkuna tässä ja siinä näkeekö pyörii se kytki siellä ja öljyt loskuu. Mutta mullapa ei ole tässä nyt mitään ikkunaa etes eikä öljyä. Halutessaan voi vaikka työntää sorme sinne, kun se pyörii. No niin, nyt ratkaistaan tämä kytkiakselin tiivistys. Eli kun tähän ei nyt saa mahtumaan mitään steffaa, niin nyt kun tämä onnistui hyvin tämä teflonin sorvaaminen, niin nyt mä teen teflonista tähän semmoisen pienen tiivisterenkaan. Mä sorvasin tähän rattaaseen pienen syvennyksen tuonne ja sitten sorvasin tämmöisen teflonin nopi. Tämä menee tuonne syvennykseen. Mä liimaan se siihen ja sitten mä vaan sorvan tuon sisäreijän sopivaksi. No niin, nyt siinä on tiiviste. Mä yritin, että tää reikä olisi niin 5 satkua pienempi kuin tää akseli. Niin siinä on semmonen pieni puristus. Ja nyt jos tää yrittää työntää tähän, niin se ei mene ihan niinkö... Sitä pitää painaa, että se menee tohon akselin päälle. Elikkä sen pitäisi olla aika hyvä. Oho. Ei kyllä jarraa yhtä. Tuskinpa tuosta öljy läpi tulee. No niin, ja sitten tehdään tähän kytkinkoppaan se koteilo. Ja sehän me tehdään tietenkin valaamalla. Mä 3D-tulostin tämmösen mallikappaleen. Sitten mä hioin tämän oikein siljäksi ja päällystin grafiittijauheella. Näissä pitää olla aina semmonen mahdollisimman sileä pinta. Ja nyt sulatetaan siihen tämmönen osa. Tämä on nyt hyvinkin erikoinen osa ja tästä tulee varmasti lisää tehoja. Tämä on Toyotan 2 J100 moottorin kiinnike, minkä sain kaverilta. Tai itse asiassa mä sain niitä 2 ja mä pilikkoin jo toisen tonne upokkaaseen. Tässä on tommonen leima 970. Eli noin 27 vuotta sitten tämä on valettu jossain Japanissa. Ja nyt se on joutunut tänne pohjoissuomalaiseen hullun mopopajaan. Mutta se menee nyt hyvään käyttöön. Ja sitten pitäisi alkaa tekemään sitä hiekkamuottia, mutta mä huomasin, että tämä mun valuuhiekka on jäätynyt. Pitää ruveta kuumailmapuhaltimella sulaatteleen tätä. No niin, nyt kun tää mun hiekka on vähän sulanut, niin nyt voidaan tehdä tää muotti. Mä oon jo tämä homma aika monella videolla näyttänyt, mutta viime kerrasta on aika kauan aikaa.
Eli mulla on 2 tämmöstä muottilaatikkoa. Nämä voi laittaa tälleen päällekkäin. Ja sitten tää kappale hauotaan tänne toiseen puolikkaaseen ja sitten se käännetään ympäri ja sitten tämä nykäistään pois sieltä. Tai eikö ei nykäistä, kun täytetään se toinen puolisko ja sitten halkaistaan nämä ja sitten nykäistään tämä pois. Niin sitten siellä on se onttotila, mihin se metalli menee. Ja sitten tässä käytetään irrotusjauhennotalkkia. Tällä päällystetään tää, niin se ei tartu siihen hiekkaan. Ja sitten mä laitan tämmösen valukanavan muoti sinne. Ja siihen tulee tämmönen tappi. Tästä se kaajetaan sitten sisään. Ja sitten tässä on tämmönen pötkö. Tämä tekee sen, että kun se metalli valluu tänne, niin sitten se pääty menee tänne ja alkaa pyörimään. Tämä niinkö hiastaa sitä, ettei siihen tulisi sellaisia loiskeita. Kaikenlaiset loiskeet siinä valuussa aiheuttaa epäpuhtauksia ja semmosia heikkoja kohtia tuonne valluu, varsinkin alumiinilla. Sitten tänne toiselle puolelle laitetaan tämmönen. Tässä on tämmönen keskitystappi. Tämän pitäisi tehdä semmonen kutistumisvaraa siihen. Sen pitäisi lähteä ensin ohuimmasta kohdasta jähämettyä ja sitä mukaan kun se jähämettyy, niin se kutistuu ja sitten se vettää tästä paksummasta kohdasta lisää tavaraa sinne. Jos se menee sillain toisinpäin, että se kutistuu ensin jostain puolesta välistä ja sitten kun se täällä kauempana oleva kohta kutistuu, niin se sitten kurroo siihen semmosen niinku kuopa. Se on tosi ärsyttävä. Niitä tulee tosi herkästi niitä kutistumavikoja näihin. Sitä on tosi vaikea ennustaa, että kutistuuko se jostain kohdasta liikaa. Niin, tämä onkin helppo. Mutta sitten tämä pulli. Eli nyt nykäistään se mallikappale ulos tuolta. Tässä vaiheessa tää voi kustaa koko homma. No, ei oikein halua lähteä. Jee, se onnistui. Ei jäänyt se kakku tänne. No niin, tervetuloa Korvatunturin metallivalupaikkaan. Elikkä lunta on, mutta sehän ei haittaa. Joku 12 astetta pakkasta. Tässä talavivaluussa ei ole oikeastaan muuta kuin, että pitää varoa, ettei sitä roskaha tuohon lumeelle. Polttoainetta ei ole kovin paljon. Tuossa on varmaan 4 litraa yhteensä. Kaveri vaihtoi moottoripyörää öljyt, niin se tuo ne mulle. Hirveästi en ole parannellut tätä sulatusuunia. Tää on aikamoinen viritys edelleenkin. Mutta nyt siinä on polttoainesäiliö tässä. Ja sitten tässä on tämmönen pelti, että ei lennä tuhkat tonne ympärinsä. Se on sytytyksessä pölläyttää kipinöitä hirveästi ja
Ja sitten tahtoo lentää katokseen. Voi ei se kupli. Hiekassa oli liikaa vettä. No niin, katsotaanpa kuinka kävi. Muuten olisi ollut varma, että onnistui, mutta mulla oli liikaa vettä tässä mun hiekassa. Se teki liikaa höyryä ja sitten sitä höyryä pulputti tästä niin ulos. Täytyy vaan toivoa, että sinne metalli sisään ei ole nyt jäänyt kuplia. Mutta ei sinne välttämättä ole. On mulla ennenkin käynyt näin ja ei siihen ole tullut mitään. No niin. Tuolta ei ole näköjään tuo täyttökanava mennyt täyteen. Selvä Toyota logo tuossa. Ei, se ei ole täyttynyt kokonaan. Se on jäänyt yli sentin vajjaksi. Mutta en tiedä, tuo saattaa olla pelastettavissa. Mulla oli siinä sen verran paljon ylimääräistä, että jos on kutistunut tuosta pohjasta. Mä toivon, että se kutistuisi tästä. Mutta tuo ei haittaa, kun tuohon tulee reikä. Mutta tuolla on kans erikoinen tommonen kuhumuru. Olisi pitänyt vissiin olla enemmän näitä syöttöjä. Ja sitten kun se hiekka oli liian märkää, niin se tietenkin jäähytti sitä. Se tulisi niinkö näin. Nyt pitää vaan mitata tästä tiivistepinnasta, että onko tää pohja tarpeeksi syvällä. Ei se kyllä paljosta jää kiinni. Joo, nyt tämä mittasi ja se justiinsa riittää. On tässä muutenkin pari milliä pelivaraa. Eihän se niin hirveästi haittaa, jos se tulee vähän tämän kopaa ulkopuolelle se kytkinkori. Eihän sinne pitäisi kenenkään mennä koskemaan muutenkaan. Nyt vaan sorvataan tämä loppu. No niin, joku 5 tuntia sorvaamista myöhemmin, niin nyt mä oon sorvannut tämän kotelon sopivaksi. Ja tuolla on nyt O-rengas. Mun piti tehdä itse tämmönen työkalu, millä sai sorvattua tuo O-rengas uraan tuonne. Ja sitten mä olin etukäteen laskenut, että minkä kokoinen se uraan pitää olla, että tämä O-rengas menee silleen tiiviisti tähän päälle. Mutta ei se tietenkään toiminut. Loppupeleissä mun piti sitten kokeilemalla ohentaa tätä. Mutta nyt se menee ihan mukavasti siihen.
Ja sitten tuosta piti jyrsiä pikkusen pois, kun se muuten otti tuohon mutteriin kiinni. Ja nyt tämä koppa menee tähän. Ja nyt kun mä ensimmäisenä porasin tähän kytkin koppaan tämän reijä. Ja mä keskitin sen vaan niin silmämääräisesti tähän. Niin sehän ei tietenkään ollut keskellä suhteessa tähän akseliin. Niin tänne reunalle on jätetty nyt semmonen millirako. Niin sitten tämä sisäkotelo hakkeutuu siihen oikeaan kohtaan. Jos tämän tekisi oikein suurella tarkkuilla, niin se pitäisi kohistaa näistä kopan kohistusholokeista CNC-jyrsimellä. Ja sitten porata tää reikä. Mutta kyllähän se näinkin onnistuu ihan hyvin. Ja nyt sitten pitäisi hitsata tämä sisäkotelo tähän kiinni. Ja nyt tässä on vielä semmonen juttu, että mun pitää laittaa tänne taakse joku himmi, että se jää sopivalle etäisyydelle tästä vetorattaasta. Tää vetoratas ei saa hinkata tähän koteloon. Ja siihen pitäisi jäädä puoli milliä välystä. Mä laitan jonkun muovisen renkaan tähän. Ja sitten vielä kiristetään tää keskiö siihen päälle. Ja sitten mä hitsaan sen kiinni. Erittäin helppoa, kohta se on valmis. Ja hevosvoimia tulee. No niin, nyt se on hitsattu. Alakuun lähti vähän kankeasti ja se johtui siitä, että tässä on maali ja minä en tietenkään viittinyt heti sitä kunnolla hiua pois. Ja tällä kertaa se ei ollutkaan hyvä se pulssitoiminto. Sitten kun pisti sen pulssin pois, niin sitten 40 ampeerin virralla sujuu ihan hyvin. Sitten mä kokeilin, että menikö tää kierro, mutta ei se ole yhtään kierrossa. Se ei muuttunut mitenkään. Elikkä hyvä homma. Ja nyt mä ajan vielä jyrsimellä vähän tasaisemmaksi näitä saamuja. No niin, nyt se on valmis. Se on niinkö tehtaalla olisi tehty. No niin, ja sitten seuraava ongelma. Tämä pooriholokki on jäänyt tonne jummiin. Se on niinkö puoliksi noiden poorien takana. Eikä sitä pysty pyöräyttämään. Mä jo tässä jonkun aikaa raivosin. Se on näköjään pakko jyrsiä koloa tähän prikkaan ja sitten koettaa jotenkin hakata se. No niin, nyt tein vielä viimeisen osan tänne. Tämmönen paksu prikka, mikä nostaa sitä kytkin keskiötä, niin se ei sitten hinkkaa tähän kotelon pohjaan. Ja sitten tästä keskiöstä sorvasin vielä tuosta pois, niin siihen jää enemmän kierrettä sille mutterille. Mutta muuten tämä on ihan alkuperäinen tää keskiö. No niin, nyt koekasasin tämän kytkimen ja huomasin uuden ongelman. Eli tämähän ei nyt toimi. Yllätys. Eli se työntötanko on nyt liian lyhyt ja se ei yllä tähän kytkin kanteen. Ja tässä ei riitä säätövaraa tässä mutterissa. Mutta tämän pitäisi olla helposti ratkaistu. Pitää vaan laittaa joku jatkotappi sinne. No niin, nyt mä tein vanhasta kytkintapista tämmösen pätkä. Tämä toinen pää on se karkastu pää, niin tämä tulee sitä kuuloa vasta. Mutta mä huomasin, että se kuulo oli taas leikannut kiinni sinne, kun mä viimeksi käytin tämän moottorin auki. Niin se ei vaan kestä sitä jousipainetta. Kun mulla on nämä jäykemmät jouset ja sitten ne prikaat, niin siihen tulee vaan liikaa painetta, kun painaa kytkintä. Tässä pitäisi olla joku parempi painelaakeri. Niin painetaanpas kytkintä. Nyt se toimii. No niin, nyt tämän kuivakytkimen pitäisi olla aivan valmis. Nyt se ei joskus laittaa ruuvit kiinni ja sitten kokeilla. Mutta mä en vielä tee sitä. Nyt mä laitan sen vanhan kytkimen vielä kerran takaisin ja sitten mä kokeilen ensin sillä, että paljonko se antaa tehua. Kun mä haluan nyt täysin tarkan tuloksen, että paljonko tää vaikuttaa tehoa. Nyt sitten viime testistä on kulunut jo varmaan yli viikko tai 2 viikkoa. Ja sitten kun tässä on tää imukoilla mikä vuotaa, niin mä haluan vaihtaa tähän sen mun alkuperäisen imukoilla. Niin kokeillaan vielä sillä vanhalla kytkimellä ja sillä paremmalla imukollalla. Ja sitten vaihdetaan tää kuivakytki ja kokeillaan saman tien uudestaan. No niin, nyt mulla on taas normaali kytki asennettu. Ja sitten mulla on tää vanha imukoilla, minkä ei pitäisi vuotaa.
Joo, eli hyvin toimi. Ja täällä näyttää myös erittäin hyvältä. Eli se on se sama 12.6. Ei oo kadonnut tehoja mihinkään. Tuli jopa tähän asti paras 12.8. Se tuli siinä, kun mä väjätin muutaman vajon ja sitten tuossa Dynossa oli jotakin ongelmaa ja mä vähän tutkin sitä ja tämä oli tyhjäkännillä. Ja sitten kun mä kokeilin uudestaan, niin tuli tuo. Eli siinä oli tää putki ehtinyt jäähtyä, mutta tää moottori ei luultavasti ollut kovin paljon. Eli tuo saattaisi viitata siihen, että siinä on jotakin säätämisen varaa. Jos se viileämmällä putkella saa paremmat tehot, niin se niin toimii paremmin alemmilla kierroksilla. No, mutta se ei ole nyt pääasia. Nyt se tapahtuu. Nyt asennetaan kuiva kytkin. No niin, ja nyt taas erittäin mielenkiintoinen kysymys, että paljonko tulee painoeroa näille kytkimeen osille. Mutta mä otin tämän vesipumpun pois. Mun pitää tietenkin siirtää tää vesipumppu tuohon toiseen koppaan. Eli vakio-osat painaa 1418. Ja sitten on softa ja ylipesu. $1500. Voi harmi, 82 grammaa painavampi. Mä kyllä tiedän miten tätä voisi keventää. Tähän vetorattaaseen voisi porata kevennysreikiä. Mutta mä en kyllä sitä jaksa alkaa nyt tekemään, koska se on niin hankala, kun on niin kovaa. No, 80 grammaa pitää kaivaa jostain muualta sitten. Ja sitten laitetaan uusi vesipumpu Stefan. Tämä on semmonen, että liikennemopossa tämä pitäisi vaihtaa varmaan vuoden välein. Se kulluu niin nopeasti tässä AM6 ja sitten ne vedet menee sinne vaihteistoöljyyn. Ja sitten mä oon nähnyt sellaisia näitä pumpuakseleita, missä tää kulluu ihan uralle tää akseli. Tämäkin kannattaisi vaihtaa aina uuteen. Mutta tuossa nyt ei jostain syystä edes oo mitään urroa. Ja sitten täyteen rasva. Ja ruuvit laitetaan lukitteella. No niin, ja kiristysmomentti on A-softa ja ohjekirjan mukaan 10 newtonia. Aika vaikea kiristää, kun pitää rääkällä piettää tuota kampiokselia samaan aikaan. No niin, nämä 7 pulttia nyt välittää 20 heppaa takarinkalle. 7 on minun onnen numero. Se pyörii. No niin, ja nyt mä täytän öljyt. Ja nyt tässä on semmonenkin etu, että tähän menee nyt vähemmän öljyä. Mutta mä en tietenkään älynyt tehdä sitä tason tarkastusruuvia tähän. Mutta mä nyt teen semmosen oletuksen, että tähän menee 1,5 desiä vähemmän öljyä. Periaatteessa mitä vähemmän öljyä, niin se vähemmän häviää siihen öljyyn, mutta sitten saattaa alkaa ne rattaat leikkaamaan kiinni, jos on liian vähän. Ja vakionahan se on niin varmaan tässä se öljytaso. Ja mä veikkaan, että siinä on vähän semmoista niin marginaalia, että kun se on suunniteltu liikennemoppo, jolla luistutetaan kytkintä liikenteessä, niin mä veikkaan, että siinä on vähän ekstraa, että se jäähyttää sitä. No, ei voi tietää, mutta pistetään nyt vähän vähemmän sitä öljyä. Mä en tiedä, oliko siinä aluksikaan tarpeeksi. Mutta mä otan tälleen 1,5 desiä pois. Tuon verran otetaan pois.
Ai niin, mutta tämähän keventää sitä. Katsotaanpa paljonko tää öljymäärä keventää sitä. 124. Jes. Eli 82 grammaa painoinen osat enemmän, niin tämä keventää loppupeleissä 42 grammaa. Joo, ja sitten mä ostin tämmöstä automaattivaihteista öljyä tähän. Kun nyttenkö siellä ei oo sitä kytkintä enää, niin sinne voi laittaa mitä tahansa kaikesta liukkainta vaihteista öljyä. Mutta mä en laita tätä vielä, kun mä laitan ne vanhat öljyt, niin näkee, että paljonko tää kytkin pelkästään vaikuttaa. No niin, eli nyt mulla on vaan 4 desiä öljyä. Muistaakseni tähän AM6 menee 7 desiä normaalisti. Eli tässä oli jo aluksikin liian vähän. Kyllä mä luulen, että sitä pitää laittaa vähän lisää. No, mutta laitetaan nyt tähän testiin vaan nämä. Voi ei, öljyproppu on auki. Ei. No niin, ja sitten käytetään firman viimeiset cleanerit siihen, että putsataan nämä kytkilevyt öljystä. Mä oon tietenkin imennyt öljyä, niin no kannattais kyllä vaihtaa, mutta tiedätte kuka on pihi, niin mä kokeilen ja jos se luistaa, niin sitten vaihdetaan. Niin joo, ja eihän se tietenkään voi luistaa, jos se luistaa siellä öljyseassakaan. Mutta mä oon kuullut, että yksi tämä kuivakytkimen etu on se, että sieltä lähtee se vähänenkin luisto pois. Koska ilman öljyä siinä on tietenkin paljon isompi kitkakerroin. Eli se pitää paremmin se kytki. Jos siinä on joku 2% luisto sillä öljykytkimellä, eli se luistaa niin vähän, että sitä ei huomaa, mutta se kumminkin syö tehua pikkusen, niin tällä se saa sitten takaisin. Veikkaan kyllä, että ei käytännössä ei ole vaikutusta sen asian suhteen. Voiko tämä olla mahdollista? Onko mä oikeasti onnistunut tekemään kuivakytkimen tähän? Nyt katsen pitäisi olla niin valaamis. Mitä tapahtuu, jos painaa kytkintä? Joo, nyt se luistaa. Hehe. Yes. Nyt siinä on vaan enää, no olisiko 2 kysymystä. Toimiiko ne tiivisteet ja sitten kestääkö se pulttikiinnitys? Ei se leviäkö kokeilemalla. No niin, sehän kävi ja ei annakaan vielä tuu öljyä ulos. Siitä kuuluu semmonen hauska kiliin. Monet sanoo, että kuivakytkimen saa hienoa se ääni. Mutta ei siinä kyllä minusta mitään hienoa ole, kunhan vain kuuluu semmonen kilinä siitä. Se ei nyt välttämättä ole mikään semmonen niinku luottamusta herättävä ääni minun mielestä. Mutta se on kuitenkin normaalia. No niin, elikkä nyt on taas tehty hirvittävän työläs modifikaatio. Päästäänkö lähemmäksi tavoitetta? Olivatko Ducati-miehet oikeassa? Ja nyt mulla on täällä puhelimessa muistilista, kauanko mulla meni tehdä tuo kuivakytki. Ja se näyttäisi, että 38 tuntia. Ja tässä kun mä kasasin sen ja putsasin kaiken ja tein tuon tulupan tuohon, niin siinä meni 3 tuntia siinäkin. Eli noin 40 tuntia meni.
Eli äsken tuli se ihan paras tulos 12,8 tuohon minun penkkiin. Ja se olisi niin 13,8. Sitten mä oon kuullut väitöksiä, että kuivakytkimellä saattaisi saada yhden hepon. Mutta mä en oikein usko, että sillä saa niin paljon. Ehkä maksimissaan puoli heppoa. Mutta kyllä mä luulen, että vähintään se 0,2 pitäisi tulla. Eli nyt jos menee 13 rikki tähän minun penkkiin, niin silloin on kyllä sikaarin paikka. Sitten olisi jo 14 heppoa. Mutta oletaanpa realisteeksi. Eihän mulla yleensä mikään vaikuta mitenkään, niin tuskinpa se tämäkään vaikuttaa. Kyllä pääsee naurut, jos tämä ei auta. Jos tämä auttaa tyyliin 0,05, niin tuo mun dyno ei edes näytä niin tarkasti. No, pakko se on kokeilla. No niin, nyt on sekin testattu. Ja onko meillä tehiä? Joo, mä tiedän jo sen tuloksen. Mä näin tuosta hevosvoimanäytöstä, se pitää aina yrittää olla katsomatta sitä. Mutta kyllä nyt voi sanoa, että kyllä nyt taas viihdearvo, se on jotakin uskomatonta. Elikkä siinä on meillä vetäisyt, ei näy mitään ongelmia. Mutta 12,5 paras. Se ei auta sekään. Se ei auta yhtään. Se oli urbaani legenda sekin. Voiko olla totta? Siis se ei vain... Mikään ei vaikuta. Nämä 3 sanaa, nämä minä olen lanseerannut nyt tässä viimeisten parin vuoden aikana. Polttomoottorin viritys, se on merkittävästi paljon vaikeampaa kuin mitä kuvittelisi. 40 tuntia turhaa. En tiedä, voisiko siinä olla vielä joku muuttuja nyt. Voisiko se ratas olla jotenkin vinossa ja hinkkaako siellä joku. Ei tää ole kyllä yhtään kuuma. Vai voisiko... No niin, sieltä tulee öljyä. Tai mistähän tuo... Ei se ole tuolta sisältä tullut. Vai voisiko siinä isossa tiivisteessä olla mukaan niin hirviä kitka, että se ei... Mutta se sullaisi saman tien, jos siinä olisi niin paljon kitkaa, että se veisi vaikka 300 wattia tehua, niin se sullaisi saman tien. No, sitähän ei näe. Sehän pitää katsoa, että onko se sulaan. No niin, ja mikä vielä koomisempaa, niin näyttää, että se on laiskistunut, kuten yleensäkin, kun jotakin tekee. Eli tämä oli se eka veto, mikä on yleensä aina paras. Se on 12,5 ja tässä oli sitten se edellinen, kun siinä oli pikkusen jäähtynyt se putki 12,8. Eli 0,3 heppaa vähemmän. Mutta tuo on niin pieni ero, että se voi johtua vähän kaikesta. No moottorilohkot ehti tietenkin lämmetä, kun on täällä häärännyt monta tuntia. Ja sitten tuossa Kiinan kaasarissa on varmaan joku vialla, kun se vissiin taas vuotaa. Mä kävin taas hirviä rikkailla, kun mä käynnistin se tuolla kuivakytkimellä. Pitää varmaan koittaa vielä saakata tuon kaasarin kanssa. Sekin on ehkä mahdollista, että se on nyt jostain syystä liian rikkailla niin huono säkä, että justiinsa kun vaihtaa tämän, niin sitten tuo kaasari päättää alkaa kettuille ja nyt se on sen takia menettänyt tehua. Joo, no, mutta siinä oli kuivakytkimen kokeilu ja mielenterveyden menetys osa 98.
Kyllä minä vaan olisin toivonut, että se olisi rykässyt 13 tuohon. Kun sitten olisi ollut jo 14 todellista tehua. Kuivakytkin on ilmeisesti humpuukki jo. Kiitos kun katsoit tämänkertaisen jakson tältä mopovirittäjien suljitulta osastolta ja nähdään taas seuraavassa jaksossa.